Joo, tässä taas. Nopeusvalvontakamerat. No, kaikki ei tykkää niistä. Ja kuuluisa tapaus Suomessa hän oli siinä, kun joku poika oli ottanut isänsä auto ja ajoi ylinopeutta. Sitten tajusi, että oli jäänyt kuva, niin se pyysi kavereita polttamaan sen. No, poliisi oli ottanut kameran jo aiemmin sinänsä ja syylliset saatiin kiinni, että nopeuskameroista ei oikein tykätä. Tai Ruotsissa joku tykkää niistä niin paljon, että niitä on varastettu jo. Tässä on viime kuukausina joidenkin mukaan on 100 nopeuskameraa on kadonnut on Ruotsissa sinänsä. Eli tässä arvioidaan lehden Aftonbladetin mukaan voi olla yhteys kotitekoisiin venäläisdrooneihin sinänsä, että nämä nopeuskamerat, niitä tarvitaan Venäjän sodassa. Komponentit, joita niissä on niin kuin se kamera, sitä voidaan käyttää vähän muuhunkin. Eli Venäjä haluaa niin kuin droneja tehdä sillä, koska droneit on kohtalaisen hyvä nykyaikaisessa sodassa, niin kuten on Ukrainan tapauksessa on huomattu. Mutta länsimaiset sanktiot ja pakotteet on purrut niin kovaa, että Venäjä ei enää saa näitä. Joten täytyy keksiä joitain muita keinoja, joilla saadaan. No, nähtävästi rikolliset sitten tässä vaiheessa. Eli tässä on jonkinlainen yhteys näihin venäläisdroneihin sitten, että voihan ne olla kansainvälisten rikollisliikojen kautta myös sinänsä, mutta rikolliset ja venäläiset hallinnon edustajat on aina tehnyt yhteistyötä. Senhän takia Venäjän hallinto pysyy pystyssä, koska se tekee yhteistyötä eri rikollisjärjestöjen kanssa. Aika näppärää sinänsä. Se saa niin kuin nämä laittomuuksia tekevät ihmiset tekemään hallinnon asioita ja hallinto voi kieltää, että ei tehty mitään. Niin, tämä on aika mukavaa sinänsä. Eli tämä on aika outoa, niin kuin poliisitarkastaja kuvasi, että Ruotsissa on voitu varastaa kameroita näin paljon. Suomessa ei ole tapahtunut, että Suomessa on niin kuin vastuu on niin kuin poliisi hoitaa tämän asian. Ruotsissa on liikennevirasto kuulemma, että vähän tietynlainen vaikeus ja kameroiden määrä on erilainen, että Suomessa joka tolpassa ei ole kameraa sinänsä. Eli vähän vaikea, kun ei tiedä, että onko siinä kamera vai ei, niin sitten tulee vähän riski jäädä kiinni. Ja turvallisuustaso kai sinänsä, että Suomen nopeusvalvontakameroissa hälytyslaitteet. Eli kun tulee jotain yllättävää, niin hei, kamera hälyttääkin se. Riski kasvaa kovasti, että joku tulee tarkistamaan, mitä sä teet siellä paikalla. Eli tässä on ainakin tämä tilanne. Mutta Ruotsissa tämä on ollut vähän ikävä, ainakin veronmaksajille 250 000 kruunua, paljon on se 25 000 Suomen rahassa, tai siis euroissa, vai mitä se nyt onkaan. Mutta nämä on kallista, ja kalliimpaa voi olla vielä ukrainalaisille. Venäjä saa tästä edelleen komponentteja, joita se tarvii sodan jatkamiseen. Eli tämä on aika ikävää sinänsä. Mutta osoitus nykyaikaisesta sodasta, mutta myös osoitus siitä, missä tilassa Venäjän armeija ja sotakone oikeasti on. Se joutuu varastamaan osia, jota se tarvitsee, Ruotsista asti, ja turvautumaan rikollisryhmiin sinänsä. Eli ehkä voisi toivoa, että tässä on jokin raja Venäjän sotakoneella, ja se sota on jos kääntymässä ja muuta vastaavaa. Mutta katsotaan nyt. Kyllä tässä vielä paljon vettä ennättää virta sitä, mikä se Ukrainan Neväljoessa ennen kuin tämä juttu päättyy. Ja vertakin luultavasti aika paljon myös. No, toivotaan, että Suomen nopeusvalvontakamerat vahditaan huolella ja poliisi ja viranomaiset on selvillä tästäkin tapauksesta, että hei, jotain voi tapahtua. Tässä kaikki. Jatkuu.